Ilmastonmuutos on täällä, mutta täällä Hyvinkäällä meidän vaput ne vaan kylmenee. Mikä näitä meidän vappuja oikein vaivaa, kysyisi jo Pekka Poutakin naureskellen. Suomen keväiden piti lämmetä ilmastonmuutoksen mukana, niin meille luvattiin. Ei tunnu ilmaston lämpeneminen täällä Hyvinkäällä. Nytkin on menossa kovin viileä huhtikuu, mutta vapuksi on ehkä juuri ja juuri tulossa keskivertolämpö. Ehkä sittenkin sellainen kohtuullinen vappusää. Nyt on viikko vappuun ja sataa lunta. Mutta ehkä kohta lämpenee. Säätilastojen mukaan vappua vietetään maan eteläosassa keskimäärin 12-14 asteen päivälämpötiloissa. Tuollainen keskiarvo vapun ylittävä lämpötila on nykyään Hyvinkäällä vain noin kerran 5 vuodessa. Viimeiset 30 vuotta vapun päivän lämpimämmän hetken keskiarvo on vain 12 astetta ja 6:tena viimeisenä vappuna sen yli on päästy kerran. Ehkä tänä vappuna on toivoa saada se reilut 12 astetta pitkästä aikaa. Lämpimin vappu Hyvinkäällä oli vuonna 1998. Silloin vapun päivänä oli jopa 22,1 astetta. Koko 2000-luku onkin ollut viilenevää. Päivälämpötilojen osalta vaput on viilenneet jo 30 vuoden ajan Hyvinkäällä. No ei vaan 40 vuoden ajan, oikeastaan jopa 50 vuoden ajan. Ja vappuaatot ovat viilenneet myös 40 vuoden ajan. Ei ole ilmastonmuutos lämmittänyt meidän vappuja. Ja myös vapunajan yöt ovat viilenneet muutaman asteen. Viimeisen 30 vuoden aikana on hurja pudotus eli viileneminen. Yölämpötilojen trendi on valunut +2 yläpuolelta miinusasteille. Sama näkyy 40 vuoden jaksolla, eli jo 40 vuotta viilennyt. Tai no oikeastaan se 50 vuotta. Tämän seurauksena vapun lämpötilan keskiarvo on viilentynyt yli pari astetta 40 vuoden aikana. Näin se ilmastonmuutos viilentää meidän vappuja. Pesinnät on kuulemma aikaistuneet, vaikka 40 vuotta vaput ovat viilenneet, ainakin täällä Hyvinkäällä. Keväiden on siis väitetty aikaistuneen, mutta sitä ei kyllä täällä Hyvinkäällä huomaa, kun huhtikuut ja vaput ne vaan viilenee. Täällä kun piti lämmetä tuplasti enemmän kuin muualla, niin täällä piti lämmetä kaikista nopeimmin. Milloin se lämpeneminen oikein alkaa tuntua? Ja vappu loppukevennys. Nyt luvataan, kuinka tulevaisuudessa Suomen kesät sisältää jopa 10 kertaa enemmän hellepäiviä. Näin kertoo Ilmatieteen laitos ja siitä uutisoivat Helsingin Sanomat ja Aamulehti ihan hiljattain. Nythän niitä hellepäiviä on Suomessa keskimäärin 33 kappaletta kesässä. Silloin tällöin yli 50 kappaletta ja joskus harvoin jopa yli 60 kappaletta. Aika usein hellepäiviä on 20 ja 50 kappaleen välillä. Eli jos jatkossa niitä olisi 10 kertaa enemmän, eli jo keskimäärin 330 päivää ja välillä jopa yli 500 päivää, on siinä kesällä jo pituutta. Keskimäärin jopa 11 kuukauden helteet Suomeen ja joskus jopa yli 500 hellepäivää vuoden, eli 365 päivän aikana. Mistä ne näitä 10 kertaa enemmän juttuja oikein keksii?